mennään semmoiseen kuin MSM. Metyylisulfonyyni metaani. Se on orgaanisia rikkiyhdisteitä. Se on ainut näistä, mikä on saanut nimen superfood, mikä ei ole semmoinen suora luonnollinen ruoka. Se on ehkä semmoinen ainut, mikä on ravintolisä. Mutta se on osoittautunut nykyaikana, ei entisaikana, vaan nykyaikana yhdeksi oleellisimmaksi jutuksi koko ravintoa. Entisaikaa syötiin paljon pilliravintoa, entisaikaa syötiin paljon mitä löytyy ulkoa, mistä vaan. Juottiin sadevettäkin ja kaiken näköistä, mutta nykyään ei liikaa. Ne ruoat nimenomaan sisältää semmoista kuin rikki, orgaanisia, niin kuin toimivia, eläviä, aktiivisia, rikkiyhdisteitä. Ja se rikki on yksi oleellisimpia asioita, mitä koko keho, tämä mestariteos, biopuku, niin kuin koostuu niistä soluista. Niissä soluissa on kalvo päällä. Ja sen kalvon yksi oleellisimpia asioita on rikki. Ja nyt kun sitä ei ole yleensä tarpeeksi, jos ei hirveästi vedetä sadevettä tai syödä sitä villiruokaa, missä sitä on. Se tulee sadeveden mukana, villiruoka kasvaa siitä. Mut normaalisti viljellyt ruoat ja tuommoiset ei sitten sisällä niinku edes kymmenesosaa siitä. Ja siitä on vähän vajareita yleensä. Ja kun siinä solukalvossa, siinä pallo, ja pallon niinku pinnalla se solukalvo, siitä kun puuttuu rikkiä, se on semmoinen jäykkä. Sinne täytyisi mennä sisälle happeen. Ensinnäkin täytyy olla se rauta, mikä voi kuljettaa sitä happea vaikka sinne. No sitäkin sai kaakaosta ja vaikka makasta ja oikeastaan mistä vaan superfoodista. Mutta sinne täytyisi päästä läpi, siitä soluvalvon läpi. Happea, ravintoaineita, polysokkareita ja kaikkea mahdollista. Mutta se on vähän jäykkä ja ei oikein pääse sitten läpi. Tai no pääsee jotain, mutta ei niin hyvin kuin olisi mahdollista. Sitten meillä on se energiatehdas siellä solun sisällä. Se tuottaa energiaa, mutta samalla se tuottaa kuona-aineita. Niiden täytyisi päästä pois sieltä solun sisältä ja pois elimistöstä. Soluhengitys, soluaineenvaihdunta. No nyt kun tätä rikkiä on tarpeeksi, ne on vähän jäykkiä, se tapahtuu vähän hitaavaisesti. Yleensä väistämättä, jos rikkitasot normalisoidaan sinne, missä ne kuuluu olla, soluvalvoista tulee jälleen elastisempia, ne alkaa liikkuu, ne alkaa läpäisee ravintoaineet sisälle paremmin, kuona-aineet alkaa poistua nopeammin. Urheilijat on huomannut tämän esimerkiksi sinä, että jos tekee valtavan punttisalitreenin, siinä on vaikka 2-3 päivää lihakset kipeänä, mutta jos tämä soluhengitys tapahtuukin nopeammin, niin ollaan selvittykin 1 päivässä. Ja joskus ei jopa ollut kipeät ollakaan. Mutta urheilijoilta kuultua 3-kertainen nopeutuminen palautumisessa on aikamoinen juttu. Itse me huomaan sen, että kun me syön MSM, niin keho alkaakin taipua niin joka suuntaan. Niin paljon paremmin. No ne elastisempi ne solukalvot, mistä nekin koostuu. MSM on kyllä paljon muutakin. Sen voi huomata vaikka ihon paranemisena, kynsien vahventumisena, hiusten paranemisena. Kaiken näköistä. Se tykkää putsata suolistoa. Jos tutkitaan jotain vanhaa alkemiaa, niin sieltä löytyy oikein hienoja viisauksia, että rikki. Se on semmoinen liima, mikä pitää elimistön kasassa, eli just niitä solukalvoja. Saa pitää sen niin kuin hyvässä paketissa ja se on oikein varsinainen elämän voiman magneetti. Ja nyt nykytieteen valossa, että jaha, sehän värähtelee hirveitä korkeita taajuuksia. Se on semmoinen kristallikidemainen rakenne siinä, niin oikeastaan sitä se vastaanottaa, mitä lähettää, niin semmoista niin kuin korkeinta materian taajuutta voisi sanoa näin. Aikamoinen aine.
puhdistaa suolistoa aika kivasti, jos ei se ole puhdas. Suosittelen jokaiselle, kuka ei juo sadevettä ja syö villiravintoa oikeastaan joka päivä.